Niin Atte Nikula ja arkipäivä sujuu silleen kun sen pitää sujua nyt tässä vaiheessa, että olin 2014 heinäkuun lopulla auto-onnettomuudessa ja olin 3 viikkoa tajuuttumaan ja sain erittäin vakavan aivovamman ja menetin liikuntakyyn kokonaan. Olin pyörätuolissa. Ja nyt tehdään harjoitteita suunnilleen 4-5 tuntia päivää, paitsi viikonloppuisin, eli 5 päivänä viikossa. Mä tehtiin sen Minna ja mä oon fysioterapeutti Savonlinnan fysiokulmalta. Mun työ on paljon vaikeavammaisten kuntoutusta, neurologista kuntoutusta muun muassa. Startti oli silloin 2014 ihan vuoden lopussa, tässä olla uuden vuoden aatto, kun Atte tuli 2 kyynärsauvan kanssa tuohon fysiokulmaan ja halusi oppia kävelemään. Siitä sitten lähti. Ei ole paljon muistikuvia siitä ajasta. Sitä me lähdettiin liikkeelle, että Atte sanoi tavoitteeksi, että haluaa oppia kävelemään ja minun taas ensimmäinen kommentti olla, että sehän tulit kävellen. Tulien tyltytä, niin pakko oli päästä vähän kovempaa. Aloitettiin painokevennetyillä valjailla juoksumatolla. Siinä ne ensimmäiset juoksuaskeleet. Sitten 4-5 kuukautta, niin 1,5 kilometriä juosten. Nyt on pyritty sitä laatua parantamaan siinä liikkeessä. Oleellinen osa fysioterapiaa yleensäkin on se asiakkaan oma motivaatio. Ja se on neurologisilla kuntoutuilla myöskin ihan sen aivovamman tai muun vuoksi, niin voi olla todella hankalaa löytää sitä motivaatiota siihen harjoitteluun. Että se on aika iso asia. Ja niin Atella on ollut koko ajan siellä se oma motivaatio. Eli sitä ei onneksi se aivovamma vienyt. Ihan älyttömän iso kiitos koko fysiokulmalle ja Minnalle. Järjestänyt ihan älyttömän hyvät puitteet, niin kuin missä voi tehdä tämä juttu tai kaikkea. Vielä paremmaksi muuttuu puitteet, eli niin. Taas uusia harjoitteita kyllä, päästään niin. Kokeilemaan. Joo.